Kesäkuun ensimmäinen päivä, 2022. Ja nyt on viikko tehty työtä täällä kalakauppiaana Metfissä. Ja bonuksia on tullut 2256. Ja tässä on sitten näkee, että on pätevöitynyt matching-bonukseen, qualified, eli on tullut 5 kalaa siihen ykköstasolle. Henkilökohtaisesti otettu 10 ihmistä ja tiimissä on 63. Ja sitten tämä näyttää, että vielä on 21 päivää reilu kerätä Fast Start-bonusta. Ja sitten täältä me nähdään, että nyt me nähdään tästä PancakeSwapista näin, että kun tämä aloitus oli tässä 22. päivä, näin, niin miten sen kolikon arvo on noussut? No se on noussut, se on noussut hyvin. Ja tästä me nyt nähdään täältä, kaikki nämä siirrot näkyy täällä PC-scanissa. Ja sitten kun me katsotaan, että kuinka monta jäsentä on tullut, niin tästä kun painaa tästä MFTstä, me nähdään, että 384 jäsentä on nyt mukana. Ja täällä me voidaan katsoa sitten, että kun sä avaat tämän tilin, niin sullahan täytyy olla tämä MetaMask auki täällä. Ja nyt kun meillä on tullut noita palkkioita tuohon nyt 2000, niin täällä nyt meillä nähdään, että ne on suoraan kilahtaneet viime yön aikana tänne. Ja kun täällä on nyt sitä rahaa täällä sun lompakossa, MetaMaskissa, niin sä voit tehdä korotuksen. Ja mä ajattelen tässä nyt tehdä korotuksen. Painetaan Upgrade-nappulaa. Noin. Eli haluatko korottaa korkeampaan pakettiin? No haluan korottaa. Eli meillä on tuo kala, niin me korotetaan, tarvitaan 1600, että saadaan se delfiini. Ja nyt korotetaan se delfiini. Ja sitten se pyytää varmistusta täältä, että haluatko varmistaa tämän siirron, sopimustoimintaa, mene tästä alas. Se ottaa vähän tätä BNPtä täällä siihen korotukseen ja sitten painetaan vahvistaa. Ja nyt on korotettu ja nyt mennään takaisin. Nyt ollaan delfiinejä. Eli meillä näkyy nyt täällä, että on alalinjassa on näissä matriisissa on 17 shrimppiä, 18 crappiä ja 17 octopusia ja 11 fissiä. Ja nyt me ollaan itse delfiinejä. Ja täällä nyt näkyy, että homma on mennyt eteenpäin ja voidaan katsoa, missä tämä siirto. Eli tämä on kaikki täysin läpinäkyvää. Ja tälleen tämä toimii. Ja täältä sitten voi katsoa tätä MyMatriisia, niin se näyttää nyt, että mitä täällä on tapahtunut. No täällä on joku tehnyt itsensä kalaksi ja sitten täällä on porukkaa niin kuin näin. Nyt me ollaan Mopidic Meta on nyt delfiini. Ja täällä on sitten yksi kala ja tässä on vielä kalaa yksi korottamatta, yksi ykkönen. Sitten täältä voi klikkailla sitten vaikka, että mitä täällä näkyy. Näin. Tosta noin voidaan klikkailla, mitä täällä näkyy. No täällä on tullut delfiinilinja tänne alle ja täällä on pari kalaa ja näin poispäin. Eli näin tämä homma toimii. Jos haluat niin kun saada lisätietoa, niin täällä on kaikki ne markkinointimateriaalit. Sitten sä voit täältä lukea näistä neljästä kohdasta, stakingista, yleisesti esimerkiksi täällä kerrotaan, kuka loi Metfin. Eli täällä sanotaan, kuka loi Metfin. Sitten täällä on tästä affiliate-ohjelmasta, miten mä tienaan. Eli kaikki vastaukset löytyy täältä. Ja täällä on statistiikkaa, eli täällä näkyy, että milloin on ostettu ja mitä on ostettu. Näin. Eli delfiini on nyt ostettu tänään ennen aamu kuutta. Ja sitten siitä on saatu lisää tätä MFItä, ne steikkaantuu. Sitten täällä näkyy nämä matriisibonukset, eli nyt näkyy, että meillä on nyt kalaan tasoon asti. Kolmella tasolla on nyt meidän organisaatiossa on porukkaa ja paikat täyttyy hurjaa vauhtia. Täällä näkyy sitten, että shrimpistä on tullut 85, crabista on tullut 180, octopusista 340 ja sitten on tullut näistä
kaloista 440. Ja sitten kun meidän alalinjaan alkaa nyt tulla näitä delfiinejä, niin nyt me saadaan niistä delfiineistä. Tälleen tämä toimii. Ja sitten jos haluaa steikata lisää, niin tänne kun laittaa vaan vaikka tonni, niin sittenhän voi steikata tonni ja sitten saa lisää näitä kolikkoja. Ja eilen kysyttiin meiltä, että mitä nämä luvut on, niin se tarkoittaa, että meidän alalinjassa on nyt 17 shrimpia, 18 krabbia, 17 octopusia ja 11 fissiä. Delfiinejä ei ole vielä yhtään, mutta jännityksellä odotetaan, että minkä verran niitä sitten on vaikka illan päätteeksi, kun tämä taas herää tämän systeemi. Mutta tällä näkyy, että me ollaan itse otettu 10. Sitten mä tiedän, että meidän tiimiläiset on ottanut ehkä toiset 10. Eli tässä on, voi saada ihan näitä matriisibonuksia ilman, että itse tuo ketään mukaan, mutta me ei voida luvata. Sen takia me suositellaan, että kaikki alkaa siitä, että pyrkii nopeasti itse kalaan ja myy niitä kaloja. Eli aletaan vähän kalakauppiaksi. 5 kalaa kun myyt, niin sitten sulla on aika hyvin pullat uunissa tässä systeemissä. Ja me tehdään yhteistyötä tässä niin kaikkien kanssa, niin pyydät vaan apua sitten sun omalta kutsujalta ja sitten pidetään näitä tilaisuuksia, että sä saat nämä hommat menemään. Hyvä. Kiitoksia. Guess what? MetFi is changing the game with our newest NFT drop, Marine Moguls, right on BNB Chain. We're mixing things up by blending the flexibility of regular tokens with the uniqueness of NFTs. Thanks to the cool new ERC-404 tech, you can now get in on the NFT action with ease, enjoying instant liquidity and owning a fraction of an NFT. We're talking about 10,000 distinct Marine Mogul NFTs, each bonded to Mogul tokens, making each one ultra special. And get this, we're launching with a bang by airdropping 3,000 of these gems on May 25th, plus there are staking rewards up for grabs. With BNB Chain's super fast and low cost transactions, this is your chance to dive into a world of innovation. Don't miss out, let's make waves together.